No niin, hyvä. Sitten lähdetään. Mennään. Sä oot vielä ajatuksissa. Nousit. Ei tiedä. No tulee. Kyllä sä osaat vittu itses ylös. Joo. Ruvetaan vittu ryyppäämään. Katsotaan kohta, mutta jos viittisit tästä tulee, että tytös pääsee kuselle. Jos sen verran viittisit tulla. Jaha, noin se. Ei sillä ole väliä, no sehän on ihan kiva kun ne kusee tänne sohvalle. Tutko? Kaunista, kun sitä No se on hyvinkin kallista, sitä meinasin, että tutko. Onks tää vittu hei muuten? Ika eiku Antti kuminauhaa, tiedätkö, vedetään tohon noin, niin tehdään jekkua. Se on aika hyvä, tosta kun kääntää, niin rupee suihkuamaan naamaa. Mut hei, tuus nyt. Nyt mennään. Ei. Ei. Mä lyön sua tällä hervetimmoisella kolikalla päällä. Tuut. Tulisit? Et sä tuu. Tuut. Et sä tuu. Vittu mä kusen sun päällä. Niinkuhan. No niin, Mika. Tule. Joo. Mennään harrastaa vittu Peters of Lööviä. Eikö nouse nyt ylös? Et sä vittu vois siinä. Siinähän on vitun paskaa maata. Kova helvetin lattia, niin yksi on siinä. Pian opossumi perä. Heti aamuseksi jälkeen. Noniin. Verkkä. Tule! Mennään! Nyt sä löydät itseäsi jostain täysin. Mitä täällä tapahtuu? Missä on? No, ota sitä nyt kiinni, lähetä. Joo, just kyllä niinku. Tytöt pääsee kuselle. Siis Mikon toi varmaan joku tyyliin vuoteen. Noniin. Eilen Mikon Pääst sä ylös. tuu tänne meille käymään. No mä tuun käymään. Mä ajattelin, että mä käyn siinä nopeasti. Joo. Että kukaan tyydyttää kaljaa vaan siis leena. No sitä minäkin oon vähän tässä yrittänyt tolkutella. No joo. Vedetään tukka järkeä, tai siis ei järkeä. Yksi ottaa videokuvaa. Nyt ryhtää. Tuolta pöydältä, ota siitä vähän karpalolonkeroa. Yksi puhuu suomeen ja toinen puhuu suomeen. Älkää puhuko suomeen. Se juo, niin sitten se on niinku